KRP hyökkääjä Valte Karvonen, eilen teit paluu Oulu ensimmäistä kertaa, pelasit Olssia vastaan F-liigassa. Minkälainen vastustaja tämän kauden Olssi oli? No oli kyllä todella vaikea. En mä oikeastaan mitään muuta odottanutkaan. Että kaveri oli tosi nopea ja suoraviivainen, mutta pystyi myös pyörittämään meitä pallolla aika hyvin. Niin oikeastaan semmoinen, niin kuin oletinkin, että aika hyvä. Mites sitten oma peli, jännittikö yhtä? No olihan se erityinen peli, että eihän sitä käy kieltämään, mutta ei sitä peli aikana kerkeä jännittelemään. Surkea peli oli multa eilen, niin tänään on pelkästään parannettua. Antako kukaan vanha joukkokaveri vähän henkistä eilen? No ei semmoista kunnon henkistä, mutta Niemelän Peten kanssa vähän tökitti siinä. No se ei yllätä yhtään. Mistä lähdetään sun pelissä ja KRP-pelissä parantamaan, että tänään tulee uudet pisteet Nokialle? No kyllä mulla on kolme tiukkaa teemaa, mistä lähdetään, ja ne on työnteko, periksi antamattomuus ja rehellisyys. Mä lupaan sulle, että pidetään haastattelu nopeana, niin mä kiitän, tämä riittää päästöt takaisin lämpille. Kiitoksia. Kiitos. Olis vaikka Veeti Koivisto. Kiva nähdä, Veeti. Mitä menee? Menee erittäin hyvin. Eilisestä sisuntelena tähän päivään. Hyvät työunet, hyvä safka. Nyt hyvät lämmöt alla, niin hyvin menee. Nyt on tässä ollut vähän vajaa päivä marehti tuota eilistä peliä, niin mitä siitä jää käte? No, eihän tietenkään jäänyt sarjapisteitä ollenkaan. Ja sisupuukko, perinteinen Olssi sisupuukko jäi käteen. No, mitä jäi oikeasti käteen, niin kyllä me huomattiin, että me pystytään voittaa. Et omalla tekemisellä pidetään vastuutajat pois vaarallisilta paikoilta, niin tänään haetaan kolme pistettä sille. Sä pääsit eilen alustaa Kai Haikola ura ensimmäisen liigamaalin ja sä melkein sekosit siitä enemmän kuin Kaitsu, niin minkälaisia fiiliksiä sulla oli taustalla siinä maalissa? No ei sinä sen ihmeempiä, että onhan se aina kiva, että saadaan tehtyä vastustajan päätyä maaliin ja tunnettahan se luoko, siinä tulee pikku sekoaminen ja en mä tiedä, ei sinä sen kummempia. Mitä oot tykännyt pelata täällä Kastellissa ensimmäistä liigakautta, ainakin aika hyvä tunnelma on ollut, niin mitä miettii siitä? No, erittäin kiva tunnelma on ollut jokaisessa kotipelissä ja on ollut mukava pelata. Melkein 800 kattoja paukku rikki eilen. Saattaa olla, että paukkuu tänään. Niin en mä ennen näin isoissa katsomossa pelannut. Toki Kemissä on aina ollut hyvin kattoja, mutta onhan tää aina kuitenkin niinku isompi level. Revitään tähän loppuun vähän otsikoita vielä. Mä voin luvata sulle, että selostaja on tehnyt kotiläksyt, mutta mitä luulet, että onkohan yksi nimeltä mainitsematon keskushyökkääjä Pirkanmaalta tänä viikonloppu seurannut sua? Voi olla, että on seurannut ja en mä usko, että sitä tätä haastattelua kattoo, mutta en mä tiedä. Tänään pitää taas näyttää. No, kyllä se kattoo, kun sä teet maali. Kiitos Veeti ja tsemppiä. Ja niin, kiitos. Sellaisia mietteitä löytyy tässä kuvissa olevalta Valte Karvoselta sekä Veeti Koivistolta, ja kuten tästä nähdään, niin Karvonen ja KRP lähtevät nyt neljänä voitetun kamppailun jälkeen sarja kärjestä tähän kamppailuun, ja Olssilla kaksi pistettä vastaan nämä viidestä kamppailusta takana, ja se on tuo. Nuo kaksi pistettä tosiaan jatkoaika voitosta appeita vastaan toissa viikolla. Minä olen Joona Sehro, toivotan teille tosiaan tervetulleeksi suoraan lähetykseen, ja onnekseni kanssani studiossa on myöskin Lauri Tiira, jota ilman en pärjäisi. Moro Lauri. Terve. Mitä pyörii mielessänne päivän peli? Kyllä jänskää, siis hirveä kiima, että alkaisipa peli jo, että pääsisi jotakin höpöyttää ja pääsisi siihen tunnetilaan itsekin täällä hienossa Kastelin studiossa, kun otit studio ihan puheeksi. Niin ei olla kuitenkaan tätä pikkutakit päällä, mutta odotan peliä. Kyllä niin kuin näissä back-to-back-peleissä on monesti aina, pitäisi ainakin olla vähän semmoista erityiskiimaa just toiselle päivälle, jos ekana päivänä on vähän niin kuin nahisteltu tiettyjen pelaajien toimesta jo, niin toivottavasti tänään niin kuin päästään jatkamaan siitä. Vielä ennen kuin hypätään kokoonpanojen pariin, niin haluan sen nostaa esille, että sä eilen pelin lopussa ilmoitit jonkun maalin jälkeen, että mä lähden pizzalle, niin lähitkö? Lähin pizzalle. Missä kävit? Tubassa kävi ja otin semmoisen pizzan kuin American, todella hyvä, vahva suositus, ei maksettu mainos. On.